kovaa miekkailua käydään. Ja Somppi sekä Lertsi pääsevät siitä liikkeelle ja nyt muuten vielä hieman Baptisten ja Brykmanin välillä tapahtuu ja peli vihelletään poikki. Taustalla Brykman on nyt jäänpinnassa. Nick Baptiste oli siinä tappera pelaaja ja tästä myöskin komennetaan Nick Baptiste rangaistusaitioon. Antti Boman ja Joonas Kova tuomitsevat tästä 2-minuuttisen. Baptiste istumaan hetken kuluttua pelikanssin ottelun toinen ylivoimatilaisuus. Ja itse asiassa lähdetään videolta nyt. Nyt lähdetään videolta myös tarkistamaan tuo äskeinen tilanne. Päätuomari Antti Boman ottaa sinne kuvayhteyden tilannehuoneeseen. Ja nyt katsotaan sitten, onko tuomio 2 minuuttia vai onko mahdollisesti jopa enemmän. Lars Brykman oli Pelicans pelaaja, joka tässä nähdään. Tuossa on Brykman tuossa keskellä. Ja Baptiste. Ja siinä tulee tuo jälkitilanne. 2 kertaa antaa Baptiste poikittaista mailaa tuonne Brykmanin niskan seutuville. Tästä vielä nähdään. Tässä näin 2 kertaa poikittaista mailaa tarjoaa Baptiste Brykmanin tuonne niskaan. Joten seurataanpa nyt mielenkiinnolla, minkälainen on Antti Bomanin ja Joonas Kovan tuomio. Siinä ensin miesten välillä kontakti ja törmäys, josta sitten Baptiste turhautuu. Ja nyt katsotaan näyttöä. Väkivaltaisuus 2 minuuttia näyttää Boman. Väkivaltaisuus 2 minuuttia. Ja Pelicans illan toiseen ylivoimatilaisuuteensa. Läs, Vileen, Haatanen, Kral, Brykman jäälle, kun Grönborg vielä kyselee varmasti kiekottoman pelaajan estämistä siinä. Grönborg hakee